käännetysti. Porno kestää odottaa aikaa, että on pommaa. Tää on pornoa kerrakseen, joten kaata. Kaikki valmiina. Nimenomaan. Ei tarvii mennä munakädessä muuten nyt siinä bossilopissa. Ihan vähän vaan. 5, 4, 3, 2, 1. Pat. Kristian. Shamlin. Eto pistää healing tide. Healing tide. Mä joo, ihan pari sekkoa. No, otten tombien jälkeen voidaan mennä sisälle. Mennään sisälle. Tää on tommossa. Nidhos on prison. Mä voin ottaa safe guardaa sen. Mie saan astral shiftillisen. Joo. Todennäköisesti. Olen safeguard taas suu, jos sä pystyt sanoa. Rakaa pyörän myrskö. Tombit tulee myöskin. Stormi 5. Ton. Melee liikkuu. Tää rangetikin vaan tänne. That's the deal. Mä se ekordaan Nidhosin. Joo, 5-8. Stormi 5. Mitä on? Rokaa pyörittämille. Meillä se stormi taas. Pari sekkaan, eikö pari brossaa minioneihin? Nädei, mitä eli? Stormi 5. Stormi 5. Addit. Aa, tuli se takas mulle vai? Otetaan. Joo. Sori. Joo, se lyö nyt Stormi. Musta vielä pro. En virhe. En otta virheitä enää, pro saisi tulla tässä vaiheessa. Joo. Nousee. Addit 5. Addit. Mitä on? Stormi 5. Meles. Siirrän bossi. No 5 brushaa asheen. Seuraava stormi kun tulee, niin sitten juostaan tuosta noitten stormien välistä tuonne toiselle puolelle takaisin. Otan vaan merkyn bossissa. Addit. Stormi 5. Ässi tuli mehän sit. Joo, juostaan tonne paremmille mestoille. Jatketaan rangeli tätä samaa sivua, otetaan tonne päin mistä me tultiin. Tombi, sanoo. Meteori tippuu 5, 4, 3, 2, 1 nyt. Edit laitoin Devon ja Edit. Stormi, 5. Sisällä tulee taidi siihen sitten. Ja meteori. Voi paska.
kautta. Antakaa olla, elkää nostakaa nyt. Edit. Storm 5. Ashen Wall 7. Ashen Wall. Moi. Meleessä, meleessä. Ja meteori tippumassa. Pevivali. Meteori tippuu 5, 4, 3, 2, 1. Hädit. Stormi 5. Näissä niin. Meteori. Tako seuraava stormin jälkeen taas tohon toiseen suuntaan. Pako, ralli. Joo. Nyt se tippuu 5, 3, 2, 1 nyt. Edit. Pitikö mä mennä nyt? Stormi 5. Otetaan tän stormin jälkeen takas tonne mistä tää tullaan. Berbe SM Wall. SM Wall. Liikutan bossi. Meteorit. Ja edit taas ihan kohta. Nyt onks lässi laitettu? Lodus. Edit. Paikki lässi. Nosto, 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 Stormi nosto. Viis. Sain. Tanta sen pois. Meteori. Käyttäkää omi cooldowneet oho falling. Tepstile tulee tähän tota meteoritti. Tippuu 5, 4, 3, 2, 1. Alkivies sivuttelu vel. Seuraavaa pitää tulla healing tahdin sisään. Ashen Wall, 5. Stormi 5. Varoika Ashen Walli, mitä se löytyy? Meteori. Merve kuoli. Vittu, saako Merve ylös? Ei oo enää. Tippuu nyt. Devo. Olisiko teidän tulla pihalle sen bossin kanssa? Ei me päästä, kun tuossa on tombeja varmaan ees. Pääsee siis. Hädit. Pääsee. Hädit. Mä vien tän yhden seinän vielä. Stormi 5. Vietän yhden seinän tänne sisälle ja sit menen pihalle. Pihalle. Varoja tombe. Täällä siis. Rangeri pois. Otetaan bossi tänne, täällä on tyhjä. Arttu, sun pitää ottaa tämä ja mä otan sen. Hah. Okei. Okay. Vitu striimi. Tonttaus. Tonttasin. Voi kiva striimi. Sä tasaudut mitä? Edit. Adi. Stormi 5. Pakossa edit sitten. Tulkaa melee tähän toiseen. Jos on vielä joku hengissä. Kuskaan niitä Ashen Wallia jonkin seinää sitten. Joo, toi tuli huonosti, mutta seuraavan vien tonne mettään. Varata. Fallstream. Mus on pari ädii. Falling ass. Tippu. Ai vittu. Ei täti viinä. Arttu vaiheta. Mitä on taas? Tässä on varmemmin ollut varokasta vuolia. Maksekaa aika. Varokalta ädejä. Bossia vaan, bossia vaan. Fallstream, roka. Noi edit on sitten mulla, että varokaa mulle helps. Persu tulee nyt. 2 sekuntia. Vittu. Tappakaa nyt se. Selvikää. Selvikää. Menee. Oi. Saatanan shämmyt, saatana. Paitti sai toisen vai? Mitä vittää Blizzard? Blizzard, why you do this? Meillä on vähän kuumottaa, kun Merve kuoli ja vittu tombeja, hirveä linja siinä. Ai jaa, septeri tuli sieltä oikeesti. Ihan kiva hiilumaseen siellä. Ei vete peressä. Vissiin.